Oh, nice cards there, then. Nice. I got 5. Now it's my go, yeah? Now it's Ika hitting 2. Okay. That's the card sleeve. Oh! Remember the Scotchton? Yes, thank you. I'm going to whoop you again. Need to go, yeah? Yeah. Need to go. ทำให้ได้รับสมญานามว่าอะไรความซื่อสัตย์ของพระองค์ทำให้ได้รับสมญานามว่าอะไรครับที่นาดีครับ มันเร็วนะพี่มันดังไงแล้วก่อน มาเลย พี่น้องที่ เขาใช้เลย Tässä sit on metallityypit, muovityypit, puutyypit ja talouspaperityypit. Niin kun otan palavelia, vaikka ne olis tossa eteisessä, mä niinku silti otan palaverin. Okei. Millä sä otat sen palaverin? Mun käsipuhelin. 3 kertaa viikossa. Okei. Kestääkö ne kauan? No, ei kauhean kauan. Tekeekö ne hyvää duunia, ne sun työkaverit? Kyllä ne aika hyvää duunia ja jopa voisi sanoa niin hyvää duunia, että ollaan tehty myös vähän duunia, mut palkat nousee jo 9 miljoonaa, vaikka ollaan tehty vähän duunia, niin hyvään suuntaan menossa. Et niinku niille peleille me voidaan kaikkea niinku ostaa. Sitä varten me otetaan sitä palkkaa.